Morjesta, moi ja hellumarei. Tiedättekö, missä olin äsken? Olin tuolla Mykkäsen Iitan kanssa osuuskunta Kujeella juttelemassa Improkampuksesta, joka on siis improvisaatioteatteria, mutta siellä on improvisaatiokursseja, siis Improkampus on improvisaatiokurssit. Mä oon käynyt siellä yhden kurssin ja jatkoa on tulossa pian. Ja ajattelin, että sunkin kannattaisi lähteä semmoiseen mukaan. Miksi? Koska tämä nykypäivän markkinointi yrittäjä sinä olet mainos, meidän pitäisi olla esillä, omalla naamalla, rupatella, kertoa, ketä me ollaan, mitä me ollaan, mitä me osataan, mitä me ei osata, hyviä ja huonoja asioita. Niin siksi, että kun sä lähdet jonnekin tämmöiseen improvisaatiokurssiin, improkurssille mukaan, niin sä opit vähän sitä, että sun ei tarvi hävetä, sun ei tarvi pelätä, että joku menee pieleen, sun ei tarvi välttämättä käsikirjoittaa, eikä pidäkään oikeastaan käsikirjoittaa yhtään mitään. Uskallat antaa itsellesi anteeksi niitä virheitä ja mokia ja madaltaa esiintymisjännitystä ja kaikkea muuta. Koska nämä videot ja kuvat ja nää, niin nämä kertoo niin paljon enemmän susta, kuka sä oot ja mitä sä teet. Ja se kaikki oikeastaan syntyy tässä improvisoidessa, tai oikeastaan mä kerron sitä täältä mun sydämestä vaan sitä asiaa, että miksi kannattaisi mukaan lähteä. Totta kai se vaatii harjoittelua, että ei ihan varmasti kaikilta lähde niin kuin tälleen vaan tästä näet, käynnistät kameraa ja sit vaan alat sinne pölpöttämään. Mut kun sitä rupeaa tekemään, niin se rupeaa myöskin toimimaan, joka aina joku on aloittanut ja aloittaja. Mä itse haluan olla ehkä koomikko, mä en tiedä onko se oikea sana, mutta mä haluaisin tehdä jotain yrittäjyydestä, yrittäjän maailmasta, semmoista vähän ehkä tragikoomista, sarkastista juttua. Mutta improvisaatio ei ole pelkästään niinku huumoria ja sketsiä. Totta kai se voi olla hauskaa, mutta se voi olla myös vakavaa. Improvisoiden tehdään yleensä siis asioita, joihin ei käsikirjoiteta, vaan ne syntyy siinä hetkessä niistä ihmisistä, ketä siinä on. Mä oon saanut ainakin ihan hirveästi irti, mä oon ihan liekeissä näistä jutuista ja kun käy improkurssilla, niin sitä on ihan niin kuin eri ihminen aina sen jälkeen. Mä suosittelen todella, että lähette mukaan. Menkää katsoa, jos Jyväskylässä ootte, osuuskunta Kuje ja Improkampus sieltä. Osallistukaa, lähtekää ykköskurssille mukaan. Multa saa ehdottomasti kysellä lisää. Jos ette ole Jyväskylästä, niin kettikää teidän oman alueelle improkursseja ja menkää niihin mukaan. Auttaa esiintymisessä, auttaa videoiden tekemisessä, auttaa yrittäjää, auttaa ihan kaikkia, vaikka työpaikkahaastatteluun meni ja olemaan oma itsensä ja olemaan sillä tavalla rauhallisesti se, mikä on, mutta sitten myöskin vähän ehkä hassuttelemaan joskus. Minkälaisia juttuja sinä toivoisit, että minä täällä höpöttelisin jatkossa? Ja mitä juttuja sä itse haluaisit kertoa eteenpäin? Joo, tämmösiä juttuja. Tänään jotain hauskaa minä kyllä aion ruveta tekemään. Sanna Jylänkin koomikko, voisiko semmoinen olla? Tätä mä mietin. Jäähän kuulolle. Morjesta, moi!